Lähestymme Tamperetta Toijalan kautta. Mennään Puutarhapalvelu Tampere, Lahteen, Hämeenlinnaa, Toijalaa, Akaata myöten. Tässä nähdään taas erikoisia ohitteluita, että paljon turvaväleistä niin perustanut pääasia, kun vaan isketään perse syliin. Puutarhapalvelu, talonmiespalvelu Tampere jatkaa. Moottoritie on kuuma, lämpötila +3 astetta. Pääsiäisperjantain liikenne Hämeenlinna Tampereen välisellä tiellä. Jatkamme matkaa. Helppo on hymyillä, hommahan takana. Kristuksen kärsimysnäytelmä jatkuu kirkoissa ja seurakunnissa, mutta puutarhuri Tampere iskee sahaa sisään oksahaaraan tilauksesta käteisellä. Se on moro ja molskis, sano komeet toisilleen. Kuten näette, lunta riittää, valkoinen talvi tuli sittenkin, vaikka oli musta joulu. Näillä mennään.